Ehtoota vaan. Se on se penkkiurheilija taas täällä. Kun on tämä kevät jo mennyt näin pitkälle ja kohta pitää niitä kellojakin taas lähteä kantamaan toiseen paikkaan, kun ne pitää kuulemma siirtää kesäaikaan. Niin ajattelin vähän puhua tuosta urheilusta, kun tuo TV2 taas viikonloppuna. Tuli niin paljon kaikkia urheilua sieltä. Ei meinaa kerkiä pihalle edes haukkaamaan raitista ilmaa. No, mä panin nyt kuitenkin tämän pyhätakin sitten päälle ja tuon Kalevan kisalakin, kun mä oon siellä ollut toimittajana. Silloin aikoinaan. Näin. Kun on nyt melkein ne hiihtokilpailut, nyt melkein hiihdetty tältä talvelta. Ja tuli sieltä niin paljon kaiken näköistä. Aikemoista reestalia ja mäkihytuota yhdistettyä ja ampumahiihtoa. Mutta sehän on vähän niin kuin mä oon sellainen kaikki ruokainen tuo urheilun kanssa. Niin kuin oikeas ruuaskin. Joku sanookin mulle, että sun kannattaisi vähän vähentää tuota urheilua. Tarkoitti tietysti, että syömistä voisi vähän vähentää. Mutta minkä mä sille voin? Kyllä mä hyvästä ruuasta tykkään ja hyvästä urheilusta. Vaikka mä tiedän, onko se aina niin hyvää, kun ne nuoret likat ja pojat menee sellaisilla pienillä suksilla takaperikki hyppyristä. Ei mun aikahan olisi sellaisia. Olisi tullut kyllä kotona selkä ja se olisi mun takaperikki jostakin laskettelemaan. Nyt ne saa mennä vaikka kuinka. Mutta se oli ennen vanhaa. Mutta kyllä ne siitä. Vaan hengissä on vissiin kaikki selvinne. Ja sellaisessa isossa montus. Laidasta laitahan. Suksilla lasketella ja välillä hypätään ylitte kasvamassa. Ettei päästä mene kohta laidan yli. Vähän meneekin joskus. Mutta se on nyt tältä talvelta sitten. Niin kuin taakse jäänyt kautta pääsee kohta tästä etätyöstä tuonne pihalle varmaan jotakin krapsuttelemaan. Mutta kun tuosta hiihdosta nyt tuli puhe, ja tässä kehtolavittaisikaan niitä vanhoja saa muistella, niin mäkin voisin muistella vähän silloin kansakouluaikana. Siihen aikaan oli kaikenmoisia koulujen välisiä ja piirien välisiä hiihtokilpailuja. Silloin oli lunta joka paikassa. Vaikkei muuta kuin koulun ympäri mentiin. Se olikin sitten se koulujen väliset sellaiset, ne oli kovat juhla, kun isännät toi hevosella reessä sellaiset koivuhalkoja siihen isot läjät. Sitten niistä tehtiin sellaisia kekoja, niin kuin Keopsin pyramiideja. Niitä pantiin tietysti palamaan. No, niitä suksiahan siinä sitten tervattiin. Aina välillä lämmitettiin suksen pohjaa ja taas vedettiin tervaa niihin, että niillä pystyi sitten hiihtämään. Kynttilääkin joskus laittoi siihen, mutta ne vaan sitten lipsuu kuin niin. Ei siihen aikaan ollut sellaista tasapökkää hiihtoa kuin nykyään on. Mutta se oli silloin, jos nämä nykyaikaisia suksia vietäisiin johonkin tuollaisen nuotion lähelle. Nehän menisi ihan käppyräksi. Kuttaperkaa tai mitä ne on. Mutta onhan se tietysti kehittynyt, eikä niitä tarvitse enää itse niitä voidella. Siellä on kaiken maailman voitelumiehet ja naiset ja valmentajat ja kaikki. Ne niille laittaa sukset kuntoon. Issuli vei ja kohti niitä Tokion olympialaisia, jotka piti olla jo viime kesänä. Nähdä, kuinka paljon siitä tulee penkillä istuttavaa. Mutta sen aika on sitten. Vai siirretäänkö ne taas seuraavaan kesään? Tai jos sitten pannaankin vanhaan Tokion kisojen olympialaisen tulokset vaan käytäntöön. Ei tarvitsisi kenenkään juosta eikä heittää mitään. Olisi valmiit tulokset. Näin.
No niin. Heippa hei!